niin, moikka vaan kaikille. Tänään me koettaisiin tällaista rakettien esittelyvideoa. Tänään on ensimmäinen myyntipäivä. Ja meille kyllä tulee varmaan sunnuntaina lisää. Mutta ihan jotain vähän, niin se ei haittaa nytten. No, aloitetaan nyt esittelemällä vaikka... No mä nyt voi oikein esitellä kaikkea samaan aikaan. Mutta tällaisia singleshotteja. Meillä on näitä, mä laskin, meillä on näitä 11 kipaletta. 11 tällaista. Mä en nyt just voi näyttää, mutta seuraavaan itemiin. No, 2 tällaista. Single shot parachute. Mä en tiedä mitä ne on, mutta varmaan ihan hyviä. Joo. Tuli tuossa yhdessä bombboxissa. Seuraavaksi 4 tällaista keppirakettia. Ootas, nää taisi olla Speed IV:tä. Juu, tuli 4 yhdessä paketissa. Ihan hyviä varmaan. Sitten tänään käytiin tukussa 2 Magnum Granu pakettia. Varmaan ihan hyviä. Nää näyttää muuten varmaan ihan samalta kuin viime vuonnakin. Sellaisilta. Sitten 3 pakettia. Jotain näitä Ground Bloomeja. Varmaan jotain pirun vanteen tapasi. Luulissa ainakin. Sitten 3 tankkia. Siinä. Noniin. Sitten 3 Conic Fountainia. Nekin on varmaan tosi hyviä. Ja nyt aletaan menee vähän järeempiin tavaroihin kohtaan. Tässä on tämmönen paketillinen tai tällainen purkillinen kaikkea sälää. Ihan sikana. Varmaan aika hyviä. Joo. Siis nämä kaikki on Joholta. Paitsi Magnum Granut tietenkin. Seuraava. Älkää ihmetellä, että on Thunder Gun tosta. Eikö Single Shot purkissa, mutta 21 perhosta. Me ostettiin 3 pakettia ja vähän tuli muitakin niissä pommibokseissa. Joo. Nyt aletaan menee heihin meidän parhaimpiin asioihin. Elikkäs tällainen Tropic Pata. Tää ei oo meidän finaali, mutta varmaan jossain ysiltä ammutaan tää. Siitä alkuillasta. Mutta nyt mä näytän meidän finaalipadan viimeisen tuotteen. Tää on meidän isoin pata koskaan. Diamond 45 shots juhkopata. Tää on meidän isoin kakku, mitä meillä on koskaan ollut. Ja niin. Se on sit siinä, että se on viimeinen tuote. Kun ei muuten olekaan. Aina pitää muistaa suojalasit. Näitä on 4 kappaletta. Vähän erilaisia. Joo. Noniin. Siinä taitaa olla kaikki tältä erää. Siis kaikki kokonaisuudessaan. Niin. Että me nähdään varmaan seuraavan kerran 31. päivä tai 30. Ja se olisi morjens.